Sä, Jimmu, todellakin olet ex-konna, niin kuin se itse asian ilmaiset. Tänä päivänä sä olet menestynyt kirjailija, mediapersona ja multimediateosten tekijä. Mutta tosiaan aiemmassa elämässä sä elit kovassa jengimaailmassa, semmoisessa maskuliinisessa todellisuudessa, jossa edelleen päti vahvemman laki, missä huumeet ja linnatuomiot oli arkipäivää. Katsot sä, että se on maailma, jossa vielä miehet oli miehiä? Mitä sä tuolla tarkoitat? No, tehän ette olleet mitään vaimoja pelkääviä kynnysmattoja tai sellaisia beettamiehiä, jotka fantasioi vapaudesta lukemalla teidän teoksia, kuten nyt esimerkiksi vaikka minä. Nyt mä ymmärrän, että joo, se on kieltämättä aika surullista, miten moni mies on sun kaltainen, että se on täysin vieraantunut omista ajatuksistaan ja tunteistaan. Joo, eiks vaan. Eli olet sä sitä mieltä just, että moottoripyöräjengeissä elää vielä just nämä viimeiset tosimiehet, semmoiset alfaurokset. Ja voisinko minä tulla sellaiseksi ja mitä siihen vaaditaan, että minua alkaisivat pelkäämään sekä kirjastonhoitajat että huoltomiehet ja naiset alkaisivat minua palvoa? No eihän meitä himoitse, siis korjataan tämmöinen pieni asia, että meitä ei siis himoitse ketkään muut kuin sun kaltaiset setämiehet, jotka koittaa löytää sen kadonneen miehisyytensä lukemalla mun kirjoja. Se on pohjimmiltaan, se on ihan helvetin surullista, mutta saa kuitenkin aika paljon massia. Aivan. Eli sanoisitko just, että joku tämmöinen omasta seksuaalisuudesta epävarma luuseri ainoastaan ihailee sun karismaa, eikä niin kuin ymmärrä yhtään tätä koodia, jonka mukaan me tässä eletään? Joo, älä sekoita meitä kahta, kun meistä kahdesta ainoastaan sinä oot tommonen munaton kermapersä. Se on totta. Mulla olisi tähän loppuun sulle vielä yksi kyssäri. Saan sanoa, jos se on liikaa, mutta niin. Voisitko se, Jimmo, niin voisitko sä olla mun ystävä? Et tietenkään. Et tietenkään. Sano mulle kuitenkin, että mikä musta on vialla. Kiitos, tää loppu nyt tähän. Miksi mä en riitä? Kiitos. Joskus elämä karstuttaa latua sillä tavalla, että sitä kaipaa jotain pientä piristystä ja siihen auttaa setämiehen chilikastike. Se polttaa sekä ylä- että alamäessä.